Eli toi keskivirhehän me laskettiin viime tunnilla keskihajonta jaettuna otoskoon neliöjuuri. Sitä ja tehtiin viime tunti. Eli keskihajonta oli 0,03 ja tuosta neliöjuuri. Eli nyt keskivirhe ekana keskihajonta pieni jaettuna tuolla 40 neliöjuurella. Taitaa mennä laskihommiksi vääjäämättä. Hirveän pieni tuli tosta. Otetaan jonkun verran desimaaleja. 3,4, 3,4. No ei se siitä kummeneva. Kaikki pyöristyy tässä pitkän matkaa alaspäin. Jos mä otan tuon 0,0047, niin se riittää varmasti. Eli noin. Sori, mä päten tilaa meille. Noin. Ja sitten nämä kriittiset arvot, kun nämä vähennetään ja nämä lisätään ne samat luvut, niin ihan sama kuin otetaan vaan nuo kriittiset arvot 1,96, 2,58, 3,29. Nämä katsotte aina mahdollista näissä skenaarioissa. 1,96. 1,96 kertaa tuo meidän äskeinen keskivirhe. Taas meni laskihommiksi. Jatketaan suoraan tuosta. 93 toi 9 pyöristyy. 93. Tämä on se virhemarginaali ekassa. Ekalla luottamustasolla ei kauheasti. Noin 1/100 pyöristettynä. Eli tästä seuraa, että 95% luottamustasolla luottamusväli, anteeksi, on keskiarvo. Se mun keskiarvo miinus toi, tämä on se virhemarginaali. Keskiarvo oli 0,325. Miinus toi äskeinen vastaus. 3,15, no, tai 0,356, tuo 7 pyöristää 3,1, tämä äsken, eli 3,16. Jos tämä on desimaali täällä tämä luku, niin voi käyttää kaksospilikkoa erottaa desimaalia. Alapää ja sitten yläpää, yläraja. Keskiarvoon lisätään tuo sama arvo, virhemarginaali, plus miinus tämä virhemarginaali. Eli keskiarvo, saisinko mä eikö se, joo, en mä saa enää sitä. Lisätään tuo arvo tuolta maalaamalla, niin mä saan tarpeeksi desimaaleja, ettei tule ainakaan hirveä pyöristystä. 3,3. Samaan verran tuhannesosan tarkkuudella, niin 3,34. No, tämä on tämmöistä tylsää jauhamista, eli seuraavaksi sitten nyt sillä kriittisellä arvolla 2,58 lasketaan se 99% luottamusväli. Eli voidaan sanoa 95% varmuudella, että tölökki tuosta automaattisesti, jos otetaan, jos mä olisin oikeasti, en mä oikeasti tehnyt, olisin aika kynäniskä, jos olisin oikeasti tehnyt tämmöisen tutkimuksen, eihän kenenkään järki riitä mittaamaan 40 tölökkiä nesteitä tuolta, eikä rahatkaan myöskään näillä palakoilla. Mutta voitaisiin sanoa, että 95% luottamustasolla todennäköisyydellä, niin tuolla välillä se yksittäinen tölökki sieltä automaattista on. Sitten 2,5
kasi lasketaan 99% varmuudella 2,58 tuolta. Sama kaava. 2,58 kertaa se keskivirhe 0,047. Saadaan se virhemarginaali, plussataan miinustetaan se molempiin suuntiin. Missä mulla oli se, tuolla oli tuo 0,07 se alakuarvo ilman pyöristyksiä, niin totta kai käytän täältä maalaamalla. Maalaan tämän ja kopsaan sen, että saa mahdollisimman vähän. Mä otin tuossa äsken 10 000 osan tarkkuudella, niin tuohan se meni silloin kolmonen, eli alaspäin. Miksi se ei ottanut sitä? Ja pikkusen isompi luku, siis pikkusen enemmän tulee keskiarvo ympärille nyt sitä haitaria. Se tässä on idea, että jos mä kasvatan tätä varmuutta, kuinka varmasti mä uskallan sanoa, niin totta kai mulla on se välipiteinen, mitä mä koitin äsken jo selittää. Eli nyt 99% luottamustasolla, eli varmuudella, on. Ja sitten keskiarvo miinus toi virhemarginaali plus virhemarginaali. Aina sama jauhaminen tässä. Tylsää kuin mikään, mutta semmoista, en sano, että semmoista se tutkijan työ on, mutta semmoista se on. Sanopahan kuitenkin. Ehkä paljon sanotaan grindaamista, mutta tärkeitä tuloksiahan tutkijat meille tuottaa. Eli mikä se oli se keskiarvo? 0,325 oli se mun mittaama keskiarvo miinus toi Anssi, edellinen vastaus. 3,12 ja 7 on seuraava, 3,13. Kaksospilikku vaikka erottamaan. Eli näette, että tulee vähän laajempi luottamusväli. Sitten keskiarvo plus tuo virhemarginaali 0,325 plus. Tuossa on tuo kaikki desimaalit mukkaa, otettu pyöristysvirheitä. 3,37 kakone on, joo, se menee tuolla. Ja näette tosiaan, että tuo laajenee nyt parilla sadasosalla pienempää ja parilla kolmella sadasosalla isompaa. Pikkusen se laajenee nyt se luottamusväli, koska me sanotaan näin varmasti tämä asia, luvataan näin varmasti. Ja nyt sitten se viimeinen kriittinen arvo oli 3,29. En mäkään näitä ulkoa muista. Eli kriittinen arvo kertaa se keskivirhe. Keskiarvon keskivirhe laski hommia. Missä se oli se keskivirhe? Ilman pyöristyksiä tuolla. Mikä mulla on pielessä tuossa? Miten tuo näyttää? Mulla on 1,0 liian vähän. Mutta mähän käytin koko ajan. Joo, mä oon käyttänyt täällä kuitenkin tätä kopioitua 0,00. Oon kuitenkin kopioinut tuon tuolta aikaisemmin laskusta, niin mulla on laskettu kyllä oikein, mutta mulla on tänne vaan kirjoitettu 0,00. 0,00. Pieni kirjoitusvirhe, mutta laski on luojan kiitos osannut tämän hommansa. Eli nyt se marginaali, virhemarginaali ei ole enää kuin 10 000 osan tuonne asti. Tai siis se on jo näin paljon, 1,5,6, puolitoista tuhannesosaa, tuolla se oli noin 12 000 osaa, anteeksi, puolitoista sadasosaa, tuolla 1,2 sadasosaa, tuolla ei edes 1 sadasosaa, eli koko ajan se virhemarginaali vaan nyt laajenee meillä. Ja sitten tämä on nyt se, mitä tapahtui, se jää nyt jumimaan johonkin, no niin. 99,9% luottamustasolla, eli lähes 100 varmasti. Matemaatikon kuuluisia viimeisiä sanoja, että lähes 100 varmasti.
sitten nasahtaakin. Tuo vähennetään, tuo lisätään keskiarvosta. Vähennetään ekana tuo äskeinen vastaus, Anssi. 3093 joo, se riittää tuohon. Kaksospilikku ja lisätään se tuosta tuo keskivirhe, anteeksi virhemarginaali, se on 3,41, kutonen pyöristää tuo yköiseksi. Nyt se kasvoi jo aika paljon se väli molempiin suuntiin, 4,3 tuhannesosaa levenee. Levenee toi systeemi. Tämmöistä hommaa on luottamusvälin laskeminen eri luottamustasolla. Tarvitaan tuo keskiarvon keskivirhe yllättäen, just sitä keskivirhettä käytetään sitten sen virhemarginaalin